No niin, morjesta kaikille. Tovi ja sen Mika pisti ton Antin kanssa aika paha haasteen. Se pisti paremmaksi tän meikäläisen entisen Suomen ennätyksen. Niin ei kai siinä. Se heitti tota pallon takaisin. Niin katsotaan miten käy. Siis tästähän oli kyse tästä saatanan varvastikkarista, jota pitäisi imeskellä nyt yli 14 minuuttia. Niin, tässä on Toni poikani, on sama haaste hänellä, siis eka kertaa, mulla tää on jo toisen kerran. Niin, no sitten kun mä kuolen, niin mä oon tänne. Joo. Toni peittää silmiä aurinkolassa, ettei enää kyynelee. Tosi mies ei itke. Mä luulen, että tässä et ole niin tosi mies. Ja mua ainakin itketti viime. Lähdetään availemaan. Mä koko ajan nykerrä jo tätä. Se luistaa, että jään tänne alas. Joo, Skovillehän tässä on 9 miljoonaa, että tommonen tulipunainen herkku. Tosi kanelinen. Joo, kanelinen on se maku. Ai niin, mun piti laittaa Heka 54 kerran, että miksi et laita verenpainen mittariin. Mä nyt sit laita. Mä veikkaan, että mulla on nyt jo verenpainetta, kun jännittää niin perin. Katsotaan. Mitataan nyt lähtöpaineet. Ja sit voi mitata tos. Ai niin, ei saas puhua. Just. Lähtöpaineetkin on jo 176 yläpaine ja 123 alapaine. Saattaa vähän jänskättää. Jees. Ei siinä mitään. Kai me aloitetaan. Aika. Alkaa. On tuon mahua kuin suu. No, tää on helvetin iso. En halua. Oho. Oho. Tää on vähän suuna. Helvetin iso ja mehukas. Voi niinkin sanoa. Voi voi. Tää on ehkä pahempi kuin ne pähkinät. Voi helvetti. Haittaanko tästä ruutun musta? Kohoako verenpaine? En itke. 103-175. Lähtöpaino oli alapaino yli 120. Jännitti vähän. Nyt tästä alkaa relaamaan pikkuin. Oota, jos mä nukahtasin vähän aikaa. Huuli alkoi nyki. Wow. Nyt nukahtaisi 80 minuutiksi. Ekanialla. Kulut ääntää. Täällä ei ole nyt isoja mäntyjä, niin kuin tuo Antti kommentoi tuossa. Tästä tulee riisipuuro mieleen. Mutta kurkku on tulessa ja niin kuin posket on tulessa ja huulet.
tulinen riisipuuro. Mm. Mm-hmm. Kyllä tosiaan tämä haaste kun 5 minuuttia, niin sen kyllä kestää, mutta kaikki siitä ylöspäin on yhtä tuskaa. Tippa linssissä. Tosi hyvä seikki. Mä en olekaan tosi mies. Mä olen eri mies. Olis mieluummin vaikka semmonen pyörä malli, joka mahtuis paljon suuhun, mutta tää on tämmönen pitkulainen. Tää on just se, kun mä sanoin, että se on varmaan se rakenne. Mm. Tai niinku... Tää on hankaluus tässä, kun... Oh. Mm-hmm. Ei ne pähkinät ollu mitään tähän verran. Ne oli ihan piisokkei. Eikä sekään auta, kun ei syönyt vähän aikaa mitä tulista. Kuulet ihan niinku... Ah. No, vielä tässä on joku 11 minuuttia vielä, niin sitten ollaan Suomen mestareita. Ei huono. Mä oon jo yhden kerran ollut, mutta... Olis se mukaan olla tuo tuplamestari. Vittu, että tuntuu. Aha. Entä hirveä mielellään nieleskelisi? Mm. Sehän se tekee mahaan sen... Tuntuu jo. Mahakippeen se litkukusta menee tuonne mahaan. No, se helpottaa sitten, kun tän on syönyt, niin jo maitoa, niin vartti 20 minuuttia, niin saa tällainen ylön polta ja sen jälkeen helpottaa. Oho. Pitikin taas lähteä. Mm. Se on aina, että pitää lähteä näin. Vittu, kun ei mahu suu kiinni, niin se valuu tuossa suupilasta tai litkuu koko ajan. Olisiko siellä pöydällä paperi? Voi pyyhkiä suupilasta tämän paperi. Pakko oli käyttää toisen puolelle, mutta nyt meni se litku varmaan vesi. Mä oon ihminen, että se oli. Oo. Ei saa. Olisiko se ollut eri asia, jos se olisi ollut kielellä, eikä silleen, että se on suoraan limakalvo? Ei, se on melkein siellä viiden suussa. Errori. Seuraava, että
No niin, Nenna. Onko tämä ihan skeidalt maistu? Vittu, kun menee Nenna. Oi vittu. Tuo asia oli ihan ok. Oi maharaukka. Niin. Hyvin näytti vielä. Ei saa tulla. Onko helpottaa? Kuulat nykyi. Ei tää suussa niin paha on, mitä tää on mahassa. Mahassa on nyt aika juhlat. Varo sitten, ettei silmiä hiela. Kurkun päässä, vittu. Ei kyllä ymmärrä, mitä jengi puhuu tässä. Ei mulla ainakaan yhtään mitään asiaa. Kuulun saarana, mutta... Ah.
Ei enää ikinä tulisi ihan sitä. Eipä. No. Vittu. Tuotko se enää mä kulkun päähän? Vielä 3 minuuttia. Olve. Ei niin kauan. 2,5. Nyt on kovaa. Nyt on. Nää. Oo. Ei saatana. Ai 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 ai. Tuossa puoli on ihan just. 14 tasa oli vissi se. Siitä aika. Oi, oi, oi. Jätäkö 15? Toi vielä sanoo, että se ei ole mies eikä mikään se 15 pysy. Vai vittu. Puoli minuuttia vielä. Oho. Oho. Ihan niinku puutu. Jep. Ai ai ai. Oma. Listasta. Nyt otetaan. Otetaan pois. Ei kaata. Ai saada. Vielä pystyy. Ei. Sano sitten tuossa tapossa. Joo. Osuuko 15 metriä jo? No, kohta 16. Otetaan 16 pois. Ei kaada. Kuinka? Ei kaada. Onko sun verran päin kunnossa? On mitannut, se oli äsken eetä. Erroni. Ei oo enää painanut. Ei vittu, otetaan sit 16. Otetaan. Ei saada. Otetaan. Vittu, kun puutuu joka puolta. Se on vaarallista jo. Toi, 2, 1. Lähetti. Ulla. Lima. Ei mitään, eroi. Anna maita. Kumpi ottaa? Otaksä vihreätä vai sinistä vai punaista? Ihan sama. Joo, no niin. Sitten ei voi vaihtaa korona-aika. Joo. 16 minuuttia vähän ehkä sekunti yli. Uusi Suomen ennätys. Janne V. Suud, Fittooli. Ai perkele. Ehkä me kuollaan tähän. Ei kai.
Ei kuolla. Otetaan tosta. Mä paan päälle vielä tän meidän ajastimen. Noin 5 minuuttia polttoaika. Ei tässä sitä ole säädetty tai niinku määrätty. Hyvä kramppi mahassa. Ai niin on. Kädet ihan puutunut. Sormen päät, semmoset. Ja huulet on ihan. Meni yllättävän nopeasti se 16 minuuttia. Ajattelin, että siinä olisi mennyt sama kuin se pähkinässä. Ota mä otan toimia se, että tästä selviä. Hyi helvetti. Helvetin ekstrakti. Oi vittu. Jeez. Anoppi tippu Venäjästä niin ei paljon naarata. Ai. Hyvä tärinä. Tää tuntuu aina. Hyvin lähtee räkäille. Tuntuu, että nyt se vasta alkaa. Maito ei jääpä mitään muuta kuin sen hetken, kun se on suus. Seuraavaksi itka. Mädätetty maito. Tilakaa koko vitut tikkarit. Tai tilataan tikkarit ja syö kaikki. Eiköhän tää nyt hetkeskin ollut taas tässä. Nää tuliset haasteet. Ainakin niin kauan kuin tuo maha parannut. Ei vitti. Joo. Hei, näihin tunnelmiin me ruvetaan juuaan loput maijat ja pistäkää kanavalle tilaukseen ja peukku. Kiitos, moi.